olemme Turussa ja olemme hankkineet meidän Anna Mei -veneeseen uuden lipun ja vanha lippu perinteiden mukaan poltetaan. Olemme Rautatietorin puistossa ja... No niin. Haluamme kuitenkin kunnioittaa Suomea ja Suomen puolesta taistelee muistoa, ettemme heitä lippua roskikseen. Tämä on jälkipuolinen opetus. Kytösavun aukeilla mailla on kansami aina on vaalinut vapauttansa. Vannoivat näin pojat urheat siellä. Orjuus pois taikka menköön henki, niin kuin mennyt onnisi henki. Kunnia kuolla on vapauden tiellä. Tää vala on horjumaton.